tämä aihe tänään on tällainen, kun Jumala kihlaa ihmisen itselleen ikiajoksi. Ja katsotaan vähän, mitä se pitää sisällä. Otetaan Hosean kirjasta toinen luku ja lähdetään siitä jakeesta 19. Tässä sanotaan näin, että ja minä kihlaan sinut itselleni ikiajoksi. Eli kun Jumala suorittaa kihlauksen itsensä ihmisen välillä, niin se on iankaikkinen liitto. Se on iankaikkinen suhde. Se alkaa tässä ajassa, tässä armontaluskaudessa, mutta se jatkuu kuoleman jälkeen aina iankaikkisuuteen. Ja se on pysyvä se liitto, kun hän kihlaa. Ja samalla tavalla sitten, kun tässä maailmassa mies ja nainen kihlautuvat, niin sen on tarkoitettu olla elinikäinen. Tämän ajan kestävä, elinikäinen. Ja mä itse ajattelen sitä, että ajatelkaa sitä, että kun sä opit ymmärtämään Jumalan armoa ja hänen rakkauttaansa, hänen hyvyyttänsä, niin ajattele sitä, että jos sä oikeasti ymmärrät sen ja alat ymmärtää Jumalan armoa, rakkautta, pyhyyttä, hyvyyttä ja sitä, että hän rakastaa sua oman rakkautensa, täydellisen rakkauden, pyhyyden ja hyvyyden kautta hän rakastaa sua. Ja sitten sä ymmärrät sen, että ja se kestää ikuisuuden, iankaikkisuuden. Niin mä uskon, että se luo semmoisen turvallisen tunteen, turvallisuuden sun sydämeen. Sä saat turvallisen olon, että sä oot Herran kanssa, sä oot liittosuhteessa Herran kanssa, joka lupaa pitää huolta susta ja rakastaa sua iankaikkisesti. Kun ihminen kihlautuu, mies ja nainen kihlautuu toinen toisilleen, niin he lupaa kunnioittavansa, rakastavansa toinen toisiaan elinikäisesti tässä maailman ajassa. Mutta kun Jumala kihlaa itselleen omansa, joka häntä rakastaa ja haluaa uskoa Raamatun Jumalaa, niin se on iankaikkinen kihlaus. Ja sitten tässä lähtee sitten niitä ajatuksia ja asioita, mitä tässä on. Kihlaan sinut itselleni vanhurskaudella. Eli Jumalan omalla vanhurskaudella, hyvyydellä ja pyhyydellä hän kihlaa. Koska hän on hyvä, pyhä ja vanhurskas Jumala, niin hän kihlaa omalla hyvyydellään meidät. Niin, että me saamme olla hänen hyvyytensä kohteena. Ja sitten kun mies ja nainen kihlautuu, niin heidänkin tulee kihlautua ja lupautua sitten rakastamaan ja tekemään hyvää toinen toisilleen, tukemaan toinen toisiaan. Rakastamaan toinen toisiaan. Ja sitten tässä sanotaan, että Jumala kihlaa ihmisen myös tuomiolla. Eli kun Jumala pelastaa ihmisen, niin Jumala näyttää evankeliumin kautta tässä ajassa sen, että ihminen on tehnyt syntiä ja on Jumalan kirkkautta vailla ja hän on menossa iankaikkiseen kadotukseen ilman pelastusta ja uskoa Herraa Jeesukseen. Ja sitten kun ihminen tekee parannuksen, muuttaa mielensä, katuu, tunnustaa syntinsä ja uskoo Herraa Jeesukseen, niin Jumala armahtaa hänet. Jumala armahtaa hänet ja hän saa syntinsä anteeksi. Ja näin hänestä tulee Jumalan lapsi. Ja se on tosi mielenkiintoista, että me ollaan synnin orjuudessa ja ihminen syntisenä yrittää tehdä hyviä tekoja ja sitä ja tätä, mutta se on kaikki synnin petosta. Ja sitten kun Jumala kihlaa itselleen ihmisen, niin hän näyttää sen ihmisen ongelman, että synti on sun ongelma ja se voi olla iankaikkinen ongelma, mutta hän rakkaudessaan poistaa sen ja rakkaudensa kautta muuttaa sua. Elämää Jumalan tahdon mukaisesti. Ja sitten hän kihlaa armolla. Ja tämä armo-sana, niin siihen voi sisältyä rakkaus, totuus, uskollisuus, kaikenlainen hyvyys. Niin hänen omalla hyvyydellään, rakkaudellaan, uskollisuudellaan hän sitten kihlaa ja laupeudella. Ja sitten tässä sanotaan, että kihlaan sinut itselleni uskollisuudella. Ja tämä puhuttelee voimakkaasti, eli Jumalan uskollisuudella. Ja just tuossa aluksi, kun lähdettiin puhumaan, niin mä ihan lyhkäisesti tuon sen taas esille. Silloin, kun opetuslapset oli myrskyvällä järvellä, ja se myrsky ja se myrskyävä järvi ja ne aallot, jotka sitten oli, kävi heitä kohti, ja he pelkäsivät, että he hukkuu, ja heille käy huonosti, niin he koki valtavan niin kuin ahdistuksen ja pelon sydämessä. Ja sitten kun Jeesus tulee ja kävelee järven päällä, niin
sen pelon ja ahdistuksen tähden, mikä heillä oli, niin se oli heidän elämän keskipiste. He ei tunnistanut Jeesusta, he ei ymmärtänyt, että se on Jeesus, joka kävelee heitä vastaan. Ja me joudutaan usein tässä ajassa sellaisiin tilanteisiin, että meidän elämässä voi olla kipuja, tuskaa, ahdistusta. Ja se elämän keskipiste Jeesuksesta kääntyy niihin kipuihin ja tuskiin. Ja ikään kuin sitten meillä ei välttämättä ole kyky eikä voimaa eikä ymmärrystä aina kaikessa ja joka hetki kääntyä sinne Jumalan puoleen. Ja sitten me olemme sen tuskan ja ahdistuksen kanssa vaan. Mutta mitä Jeesus tekee samalla tavalla? Kun hän siellä järvellä käveli, niin hän tuli niiden ahdistuneiden pelokkaiden opetuslapsen luokse. Ja hän sitten sanoi, että älkää peljätkö, minä se olen. Niin samalla tavalla kuin meidän elämässämme tulee tilanteita, että me emme pääse eteenpäin. Ja jopa me emme osaa enää pyytää Jumalan apua. Me emme tunnista Jumalaa ja hänen apuaan ja näitä asioita. Niin kun Jumala rakastaa meitä, Jeesus rakastaa meitä, niin hän tulee siihen hetkeen. Ja hän tyynnyttää sitten sen elämän myrskyt ja hän tuo rauhan meidän sydämeemme. Hän sanoo, että minä se olen, älä niin kuin pelkää. Ja tämä on sitä niin kuin Jumalan uskollisuutta. Vaikka me ei olla aina uskollisia, niin Jumala on uskollinen. Minkä takia? Koska hän on täydellinen rakkaus ja täydellinen hyvyys ja täydellinen pyhyys. Hän ei saata itseään kieltää. Sen takia hän yhä uudelleen tulee meidän elämäämme tällaisiin myrskytilanteisiin. Ja sitten kun sitä tapahtuu koko ajan enemmän, niin me alamme oppimaan luottamaan Herraa Jeesukseen. Me alamme luottamaan Jumalaa elämän myrskyissä. Me opimme, tiedätkö, luottamaan häneen. Ja sitten tässä sanotaan, että kun Jumala kihlaa näillä kaikilla, kun hän kihlaa omalla vanhurskaudellaan, tuomiolla, armolla, laupeudella ja uskollisuudella, niin silloin me opitaan tuntemaan Herraa. Ja tämä on todella mielenkiintoinen asia, kun mies ja nainen kihlautuu toinen toisilleen. Ja sitten tulee avioliitto, he menee yhteen, he muodostaa avioliiton elinikäisen, niin he oppii tuntemaan toinen toisensa. Mun äiti sanoi, että ennen kuin mun isä kuoli, niin hän oli 65 vuotta, melkein muutama päivä uupu, 65 vuotta naimisissa. Ja mä sitten kysyin, että te vissiin tunsitte hyvin toisenne, niin äiti sanoi, että kyllä me siinä opittiin tuntemaan todella hyvin niin kuin toinen toisemme. Ja samalla tavalla sitten, kun tässä maallisessa kihlauksessa avioliitossa me opitaan tuntemaan toinen toisemme ja niin kuin rakastamaan toinen toisiamme kunnioittamaan. Miksi? Sen takia, kun me vietämme aikaa, me olemme yhdessä. Ja silloin, kun Jumala tulee asumaan meidän sydämeemme, ja me olemme Jumalan kanssa, ja mitä enemmän, se on uskon kasvua tämä kaikki, mitä enemmän Jumalan armosta me opimme ottamaan Jumalaa mukaan meidän elämäämme, ja elämään niin kuin tiedostamaan se Jumala-suhde, niin me opitaan koko aika enemmän tuntemaan Herraa. Ja sitten me opimme toimimaan Jumalan tahdon mukaisesti. Mutta täytyy sanoa sellainen asia, joka on syytä niin kuin ymmärtää, että me ollaan kumminkin niin kuin hyvin vajavaisia, kun me tullaan niin kuin uskoon. Ja se on niin kuin oma uskon kasvun prosessissa, että nämä asiat ei aina tapahdu sillä tavalla, niin kuin, että kaikki lähtee vaan niin kuin koko aika hyvin menemään ilman ongelmia, haasteita. Niitä ongelmia, haasteita tulee. Mutta niiden ongelmien haasteidenkin keskellä Jumala haluaa ilmestyä ja armahtaa ja auttaa meitä sillä tavalla, että me opitaan koko ajan enemmän tuntemaan Jumalaa. Ja sitten sen Jumalan hyvyyden ja rakkauden kautta, kun hän rakastaa meitä ja hän yhä uudelleen tiedät, että se tulee niin kuin meidän elämäämme ja niihin kipupisteisiin. Ja me nähdään se Jumalan rakkauden kosketus siinä, niin se synnyttää ja se kasvattaa meitä uskossa niin kuin eteenpäin. Me tarvitsemme sitä, koska me ollaan niin kuin vajavaisia ihmisiä. Ja sitten kun Raamattu sanoo, että sinä olet tunteva Herran, niin tässä sanotaan, sinä päivänä minä kuulen, sanoo Herra. Kun syntyy se uskollisuusliittosuhde Jumalan ja ihmisen välille, niin Jumala kuulee meitä. Minä kuulen taivasta, se kuulee maata. Ja sitten niin kuin tässä puhuttiin se, että me opimme anomaan Jumalan tahdon mukaisia asioita ja Jumala kuulee meitä ja antaa niitä asioita, mitä me oikeasti tarvitsemme oikea-aikaisesti. Mutta mennään tästä vähän eteenpäin.
pysytään tämän kihlauksen ympärillä, mutta tässä tulee vähän muutakin. 1 Pietari 1, jotka Isän Jumalan edeltätietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellänsä vihmottaviksi, lisääntykö teille armo ja rauha. Nyt ollaan todella niin kuin tärkeässä asiassa. Eli Jumala on edeltä tietänyt meidät. Jumala edeltä tietää ja näkee meidät, kun me haluamme sitten nöyrtyä elämässämme ja vastaanottaa Herran Jeesuksen kautta pelastus. Ja sitten kun se pelastus on Jumalan armosta ja lahjasta saatu, Jumala antaa meille sen, niin sitten alkaa tapahtua se hengen pyhittäminen. Ja sen hengen pyhittämisen kautta meidät on valittu Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen. Ja millaista oli se Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuus? Kun Jeesus Kristus syntyi, Jumala tuli ihmiseksi, sana tuli lihaksi, Jumala tuli lihaksi ihmiseksi maan päälle Jeesuksessa Kristuksessa. Niin millaista se kuuliaisuus oli? Jeesus ei tehnyt mitään muuta kuin isänsä tahdon. Ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Hän teki kaikessa isänsä tahdon. Ja tässä on nytten se semmoinen, miten mä sanoisin. Kun me ollaan tultu Jumalan armosta uskoon, niin Jumala haluaa alkaa kasvattaa meitä tässä, että me opimme koko aika enemmän uskossa ojentautumaan ja elämään sillä tavalla, että me etsimme ensin Jumalan tahtoa kaikissa meidän elämän olosuhteissa. Se ei tietenkään sillä tavalla, kun tullaan uskoon, niin kaikki ei tietenkin heti toimi, koska meillä on semmoista kypsyyttä. Eikä me opittu tuntemaan Herraa sillä tavalla, mutta mitä enemmän me saadaan olla ja saadaan olla terveessä uskossa ja terveessä seurakuntayhteydessä, missä opetetaan oikealla tavalla Jumalan tuntemista, niin se alkaa kasvamaan se usko sitten. Hengen pyhittämisen kautta, Jumalan sanan totuuden kautta. Ja me opimme olemaan kuuliaisia sillä tavalla kuin Jeesus, ja me oikeasti opimme aina etsimään ensin Jumalan valtakuntaa, Jumalan vanhurskautta, ja sitä, että mikä on Jumalan, mikä on Isän tahto. Ja sitten hänen verensä vihmottaviksi. Jeesuksen veren kautta me ollaan saatu pelastus, ja Jeesuksen veri puhdistaa meitä matkapölyistä, jotka tulee niin kuin rasittamaan meitä. Mutta katsokaa tässä, mitä Raamattu sanoo, että kun henki pyhittää, Jumala vaikuttaa tahtomista ja tekemistä, opettaa meitä henkilökohtaisesti, siis se kutakin, Jumalan sanan kautta, niin sitten Jeesuksen kuuliaisuuteen, eli me oltaisiin kuuliaisia ja me siinä kuuliaisuudessa kasvamme. Ja sitten me saamme myös matkapölyt karistaa pois, jos tulee syntiä. Me saamme tunnustaa syntimme ja Jeesuksen veri puhdistaa meitä. Niin tämä prosessi kun etenee koko aika, niin kattokaa miten Raamattu sanoo, lisääntykö teille armo ja rauha. Eli armo ja rauha, ne lisääntyy uskon kasvun kautta. Kun me opimme kuuliaisuuteen ja enemmän kuuliaisiksi ja sitä kautta opimme tuntemaan Jumalaa. Ja nämä on todella tärkeitä asioita, koska moni uskova ajattelee, että ei hän koe sellaista niin kuin rauhaa sydämessään. Mä yritän lyhkäisesti sanoa, niin sitten mennään niin kuin eteenpäin, että Raamattu opettaa, mä oon kertonut monta kertaa, mutta koen, että se pitää tässä sanoa, Raamattu opettaa tästä Jumalan vaikuttamasta rauhasta kahdella tavalla. Ja kuuntelen nytten tarkasti. Silloin kun ihminen tulee uskoon, niin tapahtuu se, että vihollisuus Jumalan ja ihmisen välillä poistuu. Ja ihminen saa yhteyden elävään Jumalaan. Ja sillä tavalla tulee rauha ihmisen ja Jumalan välille. Ja varsinkin ihmisen välille. Mutta sen jälkeen sitten, kun alkaa pyhityselämä, niin sen pyhityselämän kautta me opimme saamaan sellaista niin kuin rauhaa ja rauhallisuutta, että me opimme luottamaan Jumalaa, uskomaan häneen, menemään eteenpäin niin, ettei meidän tarvitse hämmentyä ja olla ahdistuneita ja tehdä vääriä ratkaisuja, vaan sen Jumalan tuntemisen kautta, kun me uskossa kasvamme, niin tällainen rauha saa lisääntyä ja sitten armon niin kuin vaikutukset. Ja tämä on tosi niin kuin tärkeä asia niin kuin ymmärtää, että uskon elämä on sellaista kasvua, missä se niin kuin lisääntyy.
Se lisääntyy aina siihen päivään saakka, kun Jumalan armosta kuollaan tai Jeesus tulee hakemaan pois. Täydelliseksi me ei tässä ajassa tulla, mutta me saadaan Jumalan armosta kasvaa sitä kohti. Ja sitten tässä sanotaan, että ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Eli häntä tulee kiittää, ylistää, koska Jeesus kirkastaa Isää, niin kuin aluksi täällä tuli se esille. Marja-Liisa tai kuka sen kertoi Raamatusta. Eli suuren laupetessa mukaan on uudessa synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen, Kristuksen kuolesta nousemisen kautta. Ja sitten on todella tärkeää tämä, että kun meidät on pelastettu, niin katoppas ja kuuntelepas tätä. Turmeltumattomaan, saastumattomaan, katoamattomaan perintöön, joka taivaissa on säilytettynä meitä varten. Me saamme tässä ajassa kulkea tätä kohti, mitä tässä sanotaan. Mutta me emme täysin tätä kykene saavuttamaan, mutta me saamme uskossa kumminkin kasvaa tätä kohti. Mutta se, mikä tässä on nyt tärkeintä, että meidän tulee muistaa ja ymmärtää se, että Jumala haluaa, että me kilvoitellaan hänen armostaan, armovaikutuksestaan loppuun saakka. Ja meillä tulee olla tämä ymmärrys mielessä, että taivaassa odottaa palkka, iankaikkinen perintö, kaikkinainen turmeltumattomuus, saastumattomuus ja katoamattomuus, kaikki Jumalan taivalliset aarteet, kaikki Jumalan hyvyyden, rakkaudessa ja pyhyys, niin sä saat olla iankaikkisesti sen, niin kuin, että sä saat olla niin kuin Jumalan armon ja rakkauden kohtana iankaikkisesti. Ja sitten siellä uudessa Jerusalemissa sä saat olla täydellinen. Ei ole enää syntiä missään muodossa. Ja mä jotenkin koen sitä, että on tosi tärkeää niin kuin ymmärtää tämä, että mikä on se päämäärä. Että se päämäärä ei ole vaan täällä elää ja olla, kilvoitella, kuolla lihalle, kärsiä, valita uudestaan Jumalan tahto. Se on osa Jumalan suunnitelmaa, mutta jos meillä on tämä näkökyky, niin me kestämme ja jaksamme. Ja sen takia sanotaan niin kuin Mooseksesta, että hän ei katsonut niin kuin näkyväisiin, vaan hän katsoi näkymättömiin, siihen taivaalliseen perintöön. Sen takia hän niin kuin kesti ja jakso palvella elävää Jumalaa niissä kaikissa elämän haasteissa, mitä hänen elämänsä kohtasi. Ja sitten tässä sanotaan, että jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjellutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Ja minkä takia tässä sanotaan niin kuin viimeisenä aikana? Koska Jumalahan pelastaa ihmisiä kaikkina aikakausina. Ja kaikki ihmiset, jotka sitten kuolee Jumalan armosta, niin he pääsee sitten perille sinne päämääräänsä, ja se päämäärä sitten lopullisesti täyttyy uudessa Jerusalemissa. Mutta minkä takia sitten me varjellumme pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana? Sen takia, koska Raamattu puhuu viimeisestä ajasta, antikristisestä ajasta, jossa myös uskovaiset ovat. Mutta Jumalan voimasta uskon kautta me varjellumme pelastukseen. Jumala auttaa meitä läpi kaikkien ahdistusten, läpi kaikkien koettelemusten, kun me haluamme laittaa toivomme häneen, rakastaa häntä. Ja Jumala haluaa, että me olisimme sellaisia, mitä tässä aluskin tuli esille, että Jumala on heikoissa väkevä. Ja sitten kun Jumala kasvattaa meitä tällä tavalla, se tarkoittaa sitä, että kun Johannes Kastaja katseli Jeesusta, hän sanoi, että minun tulee vähentää ja hänen Kristuksen Messian kasvaa. Ja tämä on niin kuin se kasvu, kun Jumala kasvattaa meitä uskossa ja sitten kun me opimme tuntemaan ja me saamme kypsyä ja me opimme enemmän Jumalan. Me opimme enemmän tavallaan siinä Jumalan pyhyydessä, armon, rakkauden, totuudessa vaeltamaan ja käytännössä ojentautumaan sen mukaan. Mutta samalla meistä tulee koko ajan heikompia, koska me ymmärrämme sen, että se voima ja se kirkkaus ja kaikki hyvyys tulee yksin Jumalalta. Ja ilman hänen vaikutustaan, niin me emme ole mitään. Ja sen takia me olemme sitten tällaisessa heikkouden tilassa, vaikka me saamme sitten koko aika kypsyä uskossa, mennä eteenpäin, opimme tuntemaan Jumalaa. Mutta mitä enemmän me opimme tuntemaan Jumalaa, niin me ymmärrämme tämän, että Jumalan kirkkaus on kaikki kaikessa.
Ja sitten tässä sanotaan näin, että 2 Korintoon 11.2. Sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Ja mä tutkin vähän alkutekstiä tässä, niin tämä kiivailu tarkoittaa, että joku tavoittelee kiihkeästi, tosi voimakkaasti hyvää ja hyviä asioita. Ja tällä tavalla hän kiivaili Jumalan kiivaudella, korintolaisten puolesta. Minähän olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Eli nyt kun se kihlaus tapahtuu, niin meidät kihlataan Herralle Jeesukselle Kristukselle. Ja se on mielenkiintoinen asia, että tässä maailman ajassa tapahtuu se kihlaus, eli meistä tulee Jumalan armosta pelastettuja ja meidät on niinku kihlattu. Ja tämä maanpäällinen aika, niin se on kihlausaikaa. Niin kuin Raamatussakin on ekaksi kihlausaika ja se on tietyn pituinen. Ja vasta sen jälkeen sitten on mies ja vaimo. Ja sitä edeltää kihlausaika. Niin sitten kun Jeesus tulee toisen kerran takaisin ja tapahtuu ylöstempaus, niin siinä sitten meidät, jotka ollaan kihlattu hänelle, niin sitten hän hakee morsiammensa kotiin. Ja sitten tapahtuu niin kuin se avioliitto, se niin kuin täyttymys. Ja me saamme niin kuin elää ja olla niin kuin Jumalan kanssa, Jeesuksen kanssa niin kuin iankaikkisesti ja aina. Mutta nämä Raamatun asiat ja opetukset, että sanotaan näin, maalliset asiat, kihlaus, avioliitto, ne kaikki heijastaa ja kertoo Jumalan suunnitelmista, mitä Jumala odottaa ja haluaa ja mitä Jumala on tehnyt ihmiselle ja miten meidän tulisi niin kuin elää ja miten me eletään niin kuin Jumalan kanssa. Niin tämä kihlaus ja avioelämä, niin se on niin kuin esikuva, pianoiskuva koossa siitä, ihmisiä ja Jumalan välistä suhteesta. Ja jos me ymmärretään tämä, niin me joudutaan jokainen parannuksen paikalle. Miten mä kohtelen vaimoa, niin miten mä kohtelen omaa aviomiestäni? Koska ei olekaan kysymys tässä, kun me ollaan Jumalan omia, ei olekaan kysymys enää vaan pelkästä avioliitosta miehen ja naisen välillä, vaan on kysymys esikuvasta, joka esikuvan kautta kertoo ihmisen ja Jumalan välistä suhteesta. Ja samalla tavalla sitten meidän tulisi kohdella niin kuin meidän aviomiehiä ja meidän vaimojamme samalla tavalla ikään kuin meillä olisi suhde niin kuin Jumalan kanssa. Eli mä itse ajattelen, tutkikaa, koetelkaa, eli tämä kihlaus ja avioliitto, niin se on paljon syvällisempi kuin juttu, että se on vain joku maallinen instituutio, instanssi, mikä on vaan asetettu ihmisille. Se on sitäkin ja se on sitä jumalattomille, mutta meille uskoville sen täytyy olla enemmän. Se heijastelee sitä täyttymystä sitten, kun ihminen pelastuu ja syntyy liittosuhde ihmisen ja Jumalan välille. Ja sen takia Raamattu puhuu avioliiton pyhyydestä paljon. Ja se pyhyys on Jumalan mittarin mukaan, Jumalan tahdon, Jumalan sanan mukaan. Ja niin kuin sanoin tuossa alussa, on ehkä sanonut, en tiedä tuliko tässä esille, mutta kun oma poika meni kihloon ihan niin kuin naimisiin, niin ikään kuin nämä asiat alkoi omassa sydämessä uudelleen ja uudelleen ja uudella tavalla niin kuin avautumaan ja alkoi niin kuin ymmärtämään tätä niin kuin uskoisin, ymmärsin enemmän kuin aikaisemmin, että tämä onkin iso juttu. Ja tässä on tämmöinen raamatullinen niin kuin esikuva ja sen täyttymys. Ja sitten tässä sanotaankin, että Kristuksen eteen tullaan sitten asettamaan puhdas neitsyt. Ja sitten kun Kristus tulee ja ylöstempaus tapahtuu, niin siinä hetkessä me muutumme silmänräpäyksessä. Me saamme kirkastetun ruumiin. Meistä tulee puhtaita neitsyjä, morsiammia. Ja sitten mä otin tästä tämän asian esille, niin käydään tämä lyhkäisesti läpi. Mä tutkin tätä kihlaussanaa, ja tämä on hebreaksi aras, ja se lähtee tuolta tonne päin. Alef, res ja sin. Ja juutalaiset on erikoinen kansa, koska he on antanut näille kirjaimille tämmöisen niin kuin kirjaimellisen merkityksen ja symbolisen merkityksen sitten niin kuin lukuarvot esimerkiksi. Niin kuin tämä on niin kuin myös luku yksi samalla tämä Alef. Mutta, ja sitten kun näitä on annettu näitä merkityksiä, kun mä tutkin näitä,
mitä on annettu, niin mä uskon, että kun juutalaiset on antanut näitä merkityksiä, kirjaimellisiä merkityksiä näille, niin se on ollut Jumalan hengen vaikuttamaa, koska Jumala sillä tavalla haluaa evankelioida ja kirkastaa omaa kunniansa ihmiskunnalle, juutalaisille, meille kaikille. Niin kattokaa, mitä tämä Alef tarkoittaa. Se tarkoittaa johtaja, ensimmäinen pää. Ja jokainen ymmärtää sen, tai pitäisi ymmärtää, että tämä Alef-kirja tarkoittaa Jumalaa. Hän on johtaja, hän on ensimmäinen, hän on pää. Kristus Jeesus on seurakunnan pää. Elikkä Alef kuvaa niin kuin Jumalaa ja sitten Res, siellä oli erilaisiakin merkityksiä, mutta löysin tällaisen jostakin juutalaisten, että tarkoittaa ihmistä. Ja sitten tämä Sin tarkoittaa rikkoutuminen, murtuminen, elämänmuutos, uuden rakentaminen tai uudelleen rakentaminen. Ja kuunteles tarkkaan, tämä on tosi mielenkiintoista. Nyt kun Jumala kihlaa ihmisen itselleen evankeliumin kautta Herrassa Jeesuksessa, niin mitä tapahtuu? Syntyy yhteys ja liitto Jumalan ja ihmisen välille. Ja kun tämä liitto syntyy, mitä tapahtuu? Vanha rikkoutuu, vanha elämä murtuu, vanha elämä kuolee pois. Tapahtuu elämän muutos, alkaa uuden rakentaminen Jumalan sanan totuuden ja rakkauden perustukselta. Ja samalla tavalla se on mielenkiintoista, että jos kuka on naimisissa, kuka on kihlautunut, niin muistaa sen, tai ainakin pitäisi mennä näin. Kun sä oot tavannut elämäsi prinssin tai elämäsi prinsessan ja te olette mennyt kihloihin, sitten te olette mennyt naimisiin, niin näin olisi pitänyt käydä, että teidän sinkkuelämä päättyi siihen hetkeen. Kun te kihlaudutte ja menette naimisiin, niin se sinkkuelämä päättyy. Se elämä, niin kun, jonka keskipiste olet sä itse, niin se päättyy. Tulee toinen ihminen, josta sun tulee pitää huolta ja rakastaa ja kunnioittaa. Kunnioittaa sitä ja rakastaa sitä. Sä et voi enää itsellensä, vaan sun tulee kunnioittaa, rakastaa tätä toista. Ja molempien tulee toimia tällä tavalla. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että se vanha elämä, sinkkuelämä, se väistyy syrjään, alkaa uusi yhteinen elämä. Ja sitten ne vanhat tavat, jotkut voi niin kuin muuttua ja sitten tulee elämänmuutoksen kautta, alkaa uuden rakentaminen, uuden yhteisen kodin rakentaminen. Maallisessa mielessä, mutta ajatelkaa sitten, kun mennään takaisin tähän hengelliseen, niin samalla tavalla, kun syntyy tämä liitto Jumalan ihmisen välillä, niin sitten Jumala näyttää meille, meidän ongelmamme on synti, joka johtaa iankaikkiseen kaadotukseen, mutta Jumala armossaan rakastaa meitä. Ja se vanha elämä päättyy, synnin mukainen, synnin orjuus. Ja sitten meistä tulee uusi luomus, uudessa syntymisen kautta. Tapahtuu elämän muutos ja alkaa uuden rakentaminen. Me alamme uudelleen rakentamaan Jumalan tahdon mukaisesti. Ja mä itse uskon, että tässä kihlauksessa, kun se on esikuva Jumalan ja ihmisen välisestä, niin mä tutkikaa, koetelkaa, ei ole pakko uskoa, mutta muutenkin uskon, että tämä sopii tähän, mitä mä sanon. Se sopii hengelliseen opetukseen, mitä mainiosti, todella hyvin. Mutta mennään eteenpäin. Mulla ei ole tässä enää paljon asioita, mutta tämä opetus mun mielestä muuttuu koko ajan mielenkiintoisemmaksi, mitä pitemmälle mennään. Nyt me mennään Luukas 15. Ja tämä on niin kuin tuhlaaja pojasta. Tämä on niin kuin tuhlaaja poika vertaus. Ja tässä tulee jo esille tämä kihlaus. Ja käydään vähän läpi, niin nähdään, että millä tavalla ja mitenkä. Tämä tuhlaaja poika, niin sehän sitten hylkäsi niin kuin oman omaisuutensa, oman osuutensa isänsä kodista ja halusi sitten lähteä oman osuutensa tuhlaamaan maamalla ja meni sinne. Ja sitten hän rypesi siellä synnissä ja mitään hänelle ei lopulta jäänyt käteen. Synti vei kaiken. Ja sitten kun hän oli sitten siellä, niin hän meni itseensä. Ja kun hän meni itseensä, hän ymmärsi sitä, että hän on tehnyt syntiä taivasta vastaan. Isää vastaan, taivasta vastaan, isän edessä. Ja tämä tietenkin kuvaa sitä, minkälainen pitää olla ihmisen, kun ihminen tulee uskoa synnin tuntoon, kun evankeliumi alkaa kutsumaan pelastukseen. Ja meidän tulee ymmärtää ja nähdä, että me ollaan tehty syntiä Jumalaa vastaan. Ja sitten tuhlaaja poika ajatteli, että no mä en enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Että tee nyt vaikka yhdeksi palkkalaiseksi, että se kelpaa mulle.
Ja sitten hän nousee, hän lähtee menemään isän tykö. Ja tämä on mua puhutellut. Kun hän vielä oli kaukana, siis poika oli kaukana, ja isä näki hänet kaukana, näki hänen isänsä hänet, ja näki sieltä kaukaanta, niin Raamattu sanoo, isä jo armahti häntä sieltä kaukaanta. Ja isä juoksee häntä vastaan, lankesi hänen kaulaansa, suuteli häntä hellästi. Tässä on semmoinen niin kuin esikuva, mitä tapahtuu, kun Jumala pelastaa ihmisen. Kun se kihlaus tapahtuu. Jumala on armollinen, armahtava. Hän on hellä, hän on hyvä. Ja hän haluaa niin kuin omalla rakkaudellaan peittää, ympyröidä ihmisiä, joita hän rakastaa. Hänellä on täydellisen hyvä sydän. Ja hän on täydellisen hyvä. Ja sitten poika sanoo nyt isälle, että isä, olen tehnyt syntiä taivasta vastaan sinun edessäsi, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Ja sitten isä sanoo palvelijoille, tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin. Isä oli jo hyväksynyt hänet. Isän rakkaus oli jo hyväksynyt hänet. Ja me ollaan usein uskovina tällaisia, että ei se Jumala rakastakaan mua. Ja niin kuin tänäänkin tuossa tuli esille, Terno toi hyvän asian esille, että me usein niin kuin omien tekojen kautta mitataan sitä, että ollaanko me kelvollisia Jumalalle, rakastanko Jumala meitä. Mutta kyllä hän rakastaa meidät, kun hän on pelastanut meidät. Toki hän kasvattaa meitä uskon tekoja tekemään, mutta nehän ei olekaan enää meidän tekoja, koska Raamattu sanoo, että Jumala vaikuttaa tahtomisen ja tekemisen, että hänen uskon, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Silloin kun me Jumalan armosta teemme uskon tekoja, niin ne ei nouse meistä, vaan ne on Jumalan vaikuttamia. Mutta mennään takaisin tähän. Elikkä parhaat vaatteet piti pukea hänelle. Ikään kuin kihlaus tapahtui sitten, niin parhaissa vaatteissa, niin kuin kihlauskin tapahtuu. Ja sitten tuli laittaa sormus hänen sormeensa. Juutalaisissa häissä on myös tällainen, tai kihlajaisissa on se, että sormus laitetaan niin kuin sormeen. Ja sitten on mielenkiintoista, että kengät hänen jalkaansa, koska hän oli kaiken niin kuin hävittänyt. Hän sai kaiken takaisin, hän sai parhaat niin kuin. Isä antoi niin kuin parhaat kengät, parhaat vaatteet ja hänet puettiin niihin. Ja nyt meidän tulee ymmärtää hengellisesti, että kun Jumala kihlaa meidät itselleen ikiajoksi, niin hän haluaa täällä antaa meille, hän antaa meille parasta, mitä hänellä on. Huolimatta siitä, että vaikka me joudumme kulkemaan kiusauksissa, kivuissa, ahjoissa ja erilaisissa kärsimyksissä, erilaisissa sellaisissa tilanteissa, jotka on meidän lihamme miellytä, niin siitä huolimatta Jumala rakastaa meitä ja antaa meille koko ajan parastaan kaikissa tilanteissa. Ja sitten piti noutaa syötetty vasikka ja teurastaa se ja sitten tuli syödä ja pitää iloa. Koska tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon, hän oli kadonnut ja jälleen löytynyt ja he rupesivat iloa pitämään, kun tämä tuhlaaja poika tuli niin kuin takaisin. Niin sitten oli suuri ilo. Ja samalla tavalla sitten kun kihlaus tapahtuu Jumalan ja ihmisen välillä, niin silloin taivaassa enkelit iloitsee yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen. Eli se on suuri niin kuin ilojuhla. Ja mä itse ajattelen sitä, että tämä ilo ja kiitos pitäisi olla meidän sydämissämme aina, joka päivä. Ja Jumala haluaa sitä vaikuttaa, että me opittaisiin niin kuin kiittämään häntä, iloitsemaan hänen hyvyydestään ja hänen pelastuksestaan päivittäin. Ja jos ei se nyt ole vielä onnistunut jostakin syystä, niin älä vaivu masennukseen epätoivoon, koska Jumala ei hylkää. Jumala haluaa kasvattaa niin, että sä alat ylistämään ja kiittämään häntä päivittäin. Se on niin kuin Jumalan tahto. Ja mä uskon, että kun me kasvetaan oikealla tavalla, niin me haluamme ylistää ja kiittää hänen hyvyydestään päivittäin, koska hän on meidän elämämme keskipiste. Kaikki tulee häneltä. Se, että Jumalat on hengittää tuolla, niin se on kaikki Jumalan armoa. Kaikki täällä on Jumalan armoa. Jumalattomien keskuudessa, että aurinko paistaa, sade tulee ja ihmiset saa sitten leipää, viljaa tuolta syödäksensä. Se on kaikki Jumalan armoa. Mutta sitten se Jumalan armo, joka pelastaa, niin se on tietenkin erilaista armoa, koska se tuo pelastuksen ilon meidän sydämeemme. Mutta katsotaan sitten, tässä on muutama Raamatun kohta. Kun mä näitä asioita tutkin, niin mä ajattelin sitä, että kattokaa, kuinka, nyt on, nämä on tärkeät kohdat tässä, käydään tätä vähän läpi. Mä vähän tutkin tätä muutenkin.
5 Mooses 27. Jos joku on kihlannut naisen, mutta ei vielä ole ottanut häntä vaimoksensa, menköön ja palatkoon kotiinsa, ettei hän kaatuisi taistelussa, joku toinen ottaisi hänen morsiantaa vaimoksensa. Ja sitten 5 Mooses 24.5. Jos joku äsken on ottanut vaimon, ei hänen tarvitse lähteä sotaan, älkönkä hänen päälleen pantako muutakaan rasitusta, olkoon hän vuoden ajan vapaa perhettään varten ja iloksi vaimolle, jonka on ottanut. Itse asiassa tähän aikaan, kun nämä kirjoitettiin, niin Jumala vapautti sen miehen, joka oli kihlautunut, niin että hän saa rakastaa vaimoa. He sai olla vaimonsa kanssa yhden vuoden aikana niin, että ei tarvinnut mennä työtä tekemään. Ei tarvinnut mennä, tiedätkö, niin kuin armeijaan. He sai täysin keskittyä toinen toisiinsa ja heistä pidettiin huolta. Ja sitten kun se vuosi oli mennyt, niin he palasivat siihen niin kuin sotaväkeen tai sitten näihin muihin toimintoihin. Mutta käydään tässä vähän lyhkäisesti. Ajattele, millä tavalla Jumala ajattelee tätä miehen ja naisen välistä suhdetta. Yksi vuosi, tiedätkö. No mä nyt sanon näin, että tässä ajassa se ei ole mahdollista, että sä vaan otat lopputilin vuodeksi tai sanot pomolle, että nyt on tämmöinen. Se ei ole mahdollista, mutta tässä ajassa niin paljon kuin se on mahdollista, niin tulee olla oman vaimo, oman miehen kanssa siinä alussa. Minkä takia? Koska Jumala haluaa antaa mahdollisimman hyvän alun sille avioliitolle, että he oppii tuntemaan ja rakastamaan toinen toisiaan. Sen takia pitää olla niin kuin mahdollisimman paljon tekemisissä keskenään. Mutta tämä kuvaa myös sitten sitä, että koska tämä on esikuva Jumalaa ja ihmisen välistä suhteesta, kun ihminen tulee Jumalan arvosta uskoon ja usko tulee häneen, niin mitä sitten tapahtuu? Mä oon huomannut ja nähnyt sen, kun puhutaan siitä ensin rakkaudesta, niin se on usein hyvin tätä samanlaista, eli uskova antaa kaiken huomion aikansa, tiedätkö, lukee Raamattua. Niin kuin Marisa sanoi, kun hän tuli uskoon, usko tuli häneen, Jumalan armosta hän pelastui, niin kesälläkin sitten, kun otti nuorena tyttönä aurinkoon, niin Raamattu oli joka paikassa semmoinen into ja halu, kun se ensirakkaus tuli. Eli tulee viettää mahdollisimman paljon aikaa Jumalan kanssa, kun tullaan uskoon. Ja siinä alussa varsinkin tulee viettää tosi paljon aikaa Jumalan kanssa henkilökohtaisesti, olla tervehenkisten seurakunnan uskovien yhteydessä. Ja sillä tavalla syntyy luja, vahva, hyvä suhde ihmisen ja Jumalan välillä, joka kestää iankaikkisesti. Mutta tänä päivänä ehkä tätä ei sillä tavalla arvosteta eikä opeteta, vaan ihmisillä on niin paljon menoa ja kaikkea, että se tärkein saattaa unohtua, se suhde niin kuin Jumalan kanssa. Ja sitten myös tässä avioliitossa, kun mennään, niin siellä on niin paljon molemmilla omia juttuja, että sitä yhteistä aikaa ei olekaan sitten yhtäkkiä onkin niin kuin ongelmia. Mutta sen haluan vielä sanoa, että mua puhutteli se, että kuinka tärkeänä Jumala näkee sen avioliiton, syntyneen avioliiton, että hän määräs tällaisen asetuksen, että kerta kaikkiaan te olette nyt vuoden yhdessä, tutustutte toisiinne. Eli Jumala arvostaa tätä avioliittoa tosi paljon ja sitä, että opittaisiin toisiaan niin kuin rakastamaan. Ja tämä on esikuva meille Jumalan suhteesta, miten meidän tulisi elää sitten Jumalan kanssa. Eli tässä lukee Galatalainen 5. Me ollaan kutsuttu vapauteen. Ja se vapaus on sitä, että me saadaan vapaudessa kulkea, ja todellinen vapaus, jumalaisten vapaus on sitä, että meidät on synnin orjuudesta pelastettu pois ja meidät iestetään sitten Jumalan tahtoon, Jumalan pyhyyteen, Jumalan rakkauteen ja totuuteen. Ja se on se vapaus, mikä meillä on. Vapaana synnin orjuus on päättynyt ja sä oot vapaa mies, vapaa nainen palvelemaan elävää Jumalaa. Saatana ja synti on sillä tavalla, sun elämästä poistetaan, ei niin, että ei saatana enää ole eikä syntiä, mutta synti ja saatana ei ole enää sun isäntä, vaan nyt sun isäntä on Jumala, ja hän tuo sulle sen vapauden. Ja sitten tässä sanotaan, että tämä vapaus ei saa olla ylkenä lihalle, eli että me aletaan lihan mukaan elämään, että nyt kun Jumala on vapauttanut, mä saan tehdä mitä tahansa. Ei se niin ole. Ja sitten, että palvelkaa toisenne rakkaudessa, sillä kaikki laki on täytetty yhdessä käskysanassa tässä. Rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi ja tietenkin se, että me rakastetaan Jumalaa kaikesta sydämestämme.
Ja sitten sanotaan, että jos puretta syötte toisiaan, ne katsokaa, ette toinen toistanne perin hävetä. Valtakaa hengessä niin, että lihanhimoa täytä. Lihanhimoitsee henkeä vastaan, henki lihaa vastaan. Nämä ovat nimittäin toisiansa vastaan niin, että ette tee sitä, mitä tahdotte, mutta jos olette hengen kuljetettavina, niin ette ole lainalla. Tämä on tosi tärkeää niin kuin ymmärtää ja nähdä, kun on monta kertaa puhunut sitä, että kaikki synti on himoa. Mitä tahansa ihminen tekee syntiin, niin se on himoa ja himo vaikuttaa ne asiat. Koska Raamattu tuo esille sitä, että ihminen, joka on syntynyt orjuudessa, niin hänet on pakotettu tekemään. Hän on tämmöisessä pakkosuhteessa, hänen on pakko tehdä syntejä ja hän elää tiettyjä syntejä tehden pakosti. Mutta sitten kun sä tuut uskoon, niin Jumala haluaa auttaa sua irti näistä synnin siteistä ja kahleista ja tällaisista kaikista helmasynneistä. Ja sitten ymmärtää se, että meidän lihamme himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan. Elikkä henki ei yhdy siihen, mitä liha haluaa ja synti. Ja tämän takia myös Raamattu toisessa kohtaa puhuu, että meidän tulee kuolla lihalle ja itsellemme. Ja Jumalan pyhä henki vaikuttaa sen, että me opimme semmoiseen prosessiin, missä me emme enää halua tehdä synnin himojen ja halujen mukaan, vaan me opimme tekemään Jumalan tahtoa. Se on tosi tärkeä asia niin kuin ymmärtää. Ja sitten sanotaan, että ette ole hengen kuljetettavina, niin ette ole, jos te olette hengen kuljetettavina, niin te ette ole lain alla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me ei olla vanhan liiton lakijärjestyksen alaisena, koska Jumala poisti sen vanhan liiton uskon järjestyksen sillä tavalla, että meidän tulee uudessa liitossa uskoa uuden liiton lakien opetusten kautta Herraan Jeesukseen, Raamatun Jumalaa. Me ei enää uhrata eläimiä Jumalalle, koska Jeesus on meidän syntiuhrimme ja niin edelleen. Ja sitten tässä sanotaan näin, tosi tärkeä, että ihminen vanhurskotetaan uskon kautta ilman lain tekoja. Ja Jumala on juutalaista ja pakanain Jumala, kaikki niitä, jotka uskoo häneen ja on tehnyt Jumalan armosta parannuksen. Ja sitten tulee tosi tärkeä asia. Teemmekö siis lain mitättömäksi uskon kautta pois se, vaan me vahvistamme lain. Ja nyt moni kun näkee tämän Raamatun kohan, niin monet ymmärtää sen sitten niin, että nyt meidän pitää sitten kumminkin elää sen vanhan liiton lain mukaan. Mutta ei meidän enää tarvi elää sen vanhan liiton lain mukaan. Raamattu opettaa sen monessa, vaan se mitä tässä tarkoittaa se, että Jeesushan sanoi, että hän ei tullut poistamaan lakia. Hän ei poistanut lakia. Ja hebrealaiskirje sanoo, että pappeuden muuttuessa tapahtuu lain muutos. Eli eläinuhrit poistu ja sitten tuli Jeesuksen syntiuhri. Ja sitten oli temppelin rakennus, minne kokoonnuttiin sitten ja siellä tapahtui erilaisia palvelutehtäviä Jumalaa, niin se kumoutui tämä käsin tehty temppelirakennus. Ja nytten tuli tilalle ihminen, jonka Jumala on pelastanut, hänestä tulee Jumalan temppeli. Elikkä me vahvistamme uuden liiton mukaisen Jumalan lain, eli opetuksen. Sitä Paavali tarkoittaa. Hän ei enää tässä opeta eikä halua orjuuttaa ketään vanhan liiton järjestykseen, koska me olemme nyt uudessa. Ja nämä asiat, kun tutkii tarkasti sen Raamatun kokonaisopetuksen, niin me olemme ymmärtämään, että mitä se tarkoittaa. Koska ilman sitä, niin meillä tulee ristiriitaa, me mennään vähän niin kuin sekaisin, mutta Jumala on armoinen, hän auttaa meitä. Ja sitten otetaan ihan lyhkäisesti vielä tämmöisiä asioita esille, että tässä puhutaan lihan teoista. Ja me tiedetään ne, että ne on haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eriseurat, eli eriseurat ja lahkot. Ja tämä on iso ongelma tänä päivänä. Lihan tekona eri seurat ja lahkot. Seurakunta ei ole yksi niin kuin Jumala on asettanut, vaan se on eri seurassa lahkoissa. Jopa toinen toisiaan vastaa. Kateus, juominkit, mässäykset, muun kaltaiset. Ja sitten sanotaan, että ne, jotka semmoista harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Mutta katsotaan tästä lyhkäisesti vielä sitä, että nyt tässä puhutaan hengen hedelmästä. Kun Jumala on kihlannut meidät itselleen ikiajoiksi ja hän rakastaa meitä, niin hän vaikuttaa tahtomistaan tekemistä meidän sydämessämme, meidän mielessämme. Auttaa meitä Jumalan armosta tekemään uskon tekoja, jotka on hänen vaikuttamia, jotka ei nouse ihmisen lihan voimasta, vaan Jumalan voimasta sen pyhengen kautta. Ja sitten nämä hengen hedelmä on. Tässä on yksikössä tämä hedelmä.
Eli ei puhuta hedelmistä, vaan tämä on yksikössä. Tarkoittaa sitä, että Jumalan vaikuttama hengen elämä, se vaikuttaa näitä kaikkia. Se vaikuttaa rakkautta. Ja se vaikuttaa sellaista rakkautta, että me ymmärrämme, että Jumala on meitä ensin rakastanut, mutta me opimme rakastamaan myös Jumalaa. Ja sitten me opimme rakastamaan toinen toisiamme. Ja sitten me opimme rakastamaan niitä, jotka tekee meille pahaa. Mä otan ihan lyhkäisesti semmoisen esimerkin tässä, kun koen, että pitää ottaa, että psykologia opettaa sillä tavalla monesti, että ihmisen pitää antaa anteeksi, jos sitä vastaan on tehty pahaa. Ja tällainen opetus on psykologiassa, että jos joku on tehnyt pahaa, niin anna anteeksi. Ja se on oikea niin kuin ohje, mutta siinä on iso ongelma. Kun se ihminen on ilman Jumalan voimaa, niin ei se oikeasti kykene sitä tekemään. Se ei pysty oikeasti tekemään. Oli edes Suomen tunnettu terapeutti, psykologi, mikä psykiatri se oli, joka oli telkkarissa muutamia vuosia sitten. Ja hän opetti tätä, että pitää antaa anteeksi. Ja sitten se ohjelma eteni ja alettiin hänen elämänsä menneisyyttä tuomaan esille, niin kauheassa katkeruuden sävyssä hän toi asioita esille, niitä kohtaa, jotka on tehnyt hänelle väärin. Se, mitä hän muille opetti, ei toiminut omassa elämässä, koska ei oikeasti voimaa, se on vaan kaunis teoria, mutta se ei oikeasti niin kuin toimi. Mutta sitten, kun ihminen tulee uskoon ja joku tekee pahaa, jos joku on raiskattu, jos jonkun lapsi on tapettu, niin se on oma prosessissa. Ei se ihminen heti pysty anteeksi antamukseen tietenkään tämmöisessä kauheassa tilanteessa. Mutta jos hän haluaa olla Jumalan kanssa ja mennä oikeaan suuntaan, niin ajan kanssa hän tulee sille paikalle, että hän antaa sydämestään anteeksi ja hän jopa rakastaa sitä lähimmäistä, joka on tehnyt hänelle pahaa. Koska Jumalan sana opettaa tästä rakkaudesta. Ja kun Jumala puhuu anteeksi antamuksesta, niin anteeksi antamus ei voi koskaan olla ilman rakkautta, vaan on niin kuin yhdessä. Ja sen takia tässä Raamatun anteeksi antamuksessa, kun Jumala antaa meille anteeksi, miksi hän antaa? Koska hän rakastaa meitä, hän antaa meille meidän syntimme anteeksi, kun me tunnustamme syntimme. Ja sen takia sitten Jumalan todellinen elämän voima, tämä Jumalan vaikuttama rakkaus, niin se kykenee murtautumaan meidän sydämeemme, jos me haluamme, annamme sille sen mahdollisuuden. Niin se kykenee meidän sydämessämme saamaan aikaa sitä, että sä annat anteeksi pahantekijälle hirvittävimmät teot, mitä hän on tehnyt sinua tai sun läheistä vastaan. Ja sen, sitten sä vielä opit häntä rakastamaan. Tämä kuulostaa sellaiselta ihmiselle, joka sanoi, että toi ei koskaan toteudu, eikä uskovainenkaan ei kyllä Jumala tuollaista halua, mutta kyllä Jumala haluaa tehdä tällaista. Se on hänen tahtonsa, hän tekee sitä, hän on tehnyt monien uskovien kohdalla sitä. Ja sitten tietenkin tässä on tämmöistä niin kuin iloa, eli me saamme kokea todellista iloa. Ja mä itse koen sitä, että se suurin ilo on semmoista pelastuksen iloa ja riemua niin kuin Herran hyvyydestä. Siitä me iloitaan. Ja siitä kun me iloitaan, niin sitten se vaikuttaa kyllä hyviä asioita meidän elämäämme. Ja sitten on tämä rauha. Eli meillä on rauha elämän myrskyissä, kun me olemme oppineet luottamaan Herraa. Ja me ollaan pitkämielisiä, koska Jumala vaikuttaa meissä kärsivällisyyttä. Meillä ei heti pelihousut ala palaa, niin kuin maailmassa sanotaan, vaan me ollaan pitkämielisiä, kun Jumala vaikuttaa ja auttaa meitä. Ja sitten meistä tulee ystävällisiä. Ja sitten meidän sydämessä alkaa vaikuttaa kaikkinainen hyvyys, kun se on Jumalan vaikuttamaa. Ja sitten tämä uskollisuus. Me olemme uskollisia Jumalalle. Me olemme uskollisia puolisoillemme. Me olemme uskollisia toinen toisillemme. Ja sitten me olemme sävyisiä. Me opimme sävyisyyttä. Me opimme joka sävyisästi tuomaan uhteen niille uskoville, joiden elämässä on syntiä ja vääryyttä. Niin me sävyisyyden kautta nuhtelemme heitä, koska näin se täytyy tehdä. Ja sitten itsensä hillitsemistä. Niin Jumala vaikuttaa kaikkia näitä ja kykenee tekemään sen meissä, jos me antaudumme hänelle. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, rakkaus, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen, mitä oikeasti ei ole ihmisen lihassa. Jokaisella ihmisellä jumalattomalla tulee raja vastaan jossakin tilanteessa, missä nämä rajat paukkua menee rikki. Koska Raamattu sanoi, että ei ole yhden yhtäkään hyvää. Kaikki on poikunut pois ja tehnyt syntiä. Kukaan ei voi omalla hyvyydellään niin kuin lähestyä Jumalaa. Raamattu sanoi, että sellaista vastaan ei ole laki.
Ja sitten tässä sanotaankin, että ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omat, niin ne on nyt ristiinnaulunut lihansa himoinen ja haluinen. Minkä takia? Jeesushan opetti ja sanoi siellä evankeliumeissa, että meidän tulee joka päivä kieltää itsemme ja ottaa risti. Ja risti tarkoittaa kuolemaa. Ne, jotka otti ristin ja jotka kantoi sitä ristin poikkipuuta, se ristin pystypuu odotti siellä valmiina. Se oli semmoinen iso kolo hakattu, minne se sitten asetettiin. Ja sitä keskiosaa, niin sitä sitten kannettiin sinne Golgatalle, sinne ristilaisen paikalle. Niin kaikki ihmiset näki sen. Se oli julkinen, ne julkisesti joutui kantamaan sen, ne rikolliset. Jeesushan ei ollut rikollinen, hän oli synnytön, vieton, puhdas Jumala, mutta kumminkin, niin ne joutui julkisesti kantaa sen, tiedätkö. Ja jokainen, joka näki, että tuolla on se poikkipuu, ristin poikkipuu selässä, toi ristiinnaulittaa, kun ne katsoi sitä, niin hän katsoi ihmistä, joka on matkalla, miltä se ei palaa enää koskaan. Ja samalla tavalla nyt, kun me ollaan uskossa Jeesukseen, niin Jumala haluaisi, että me ei palata takaisin synnin orjuuteen ja me opittaisi hänessä ja hänen avullansa voittamaan niitä synnin himoja haluja, koska ne on ihmiselle vahingollisia, tuhollisia. Niin tämä on yksi iso ongelma tänä päivänä uskovien keskuudessa, koska siitä ei edes paljon opeteta. Tänä päivänä on semmoinen menestysteologia, että sä vähän komennat Jumalaa, että kun sä sanot, niin sä saat kaiken mitä sä haluat. Mutta meidän tulee kuolla synnin himoille ja haluille. Ja vasta silloin uskon elämä voi toimia. Kun siihen alkaa Jumalan tahto tapahtua, sen lihan kuoleman kautta. Jos me hengessä elämme, niin hengessä vaatakaamme. Ja sitten tässä sanotaan, että älkää olko turhan kunnian pyytäjiä, niin että toisiamme ärsyttelemme, toisiamme kadehdimme. Ja minkä takia tämä on kirjoitettu tähän? Sen takia, koska uskovainenkin kun tulee uskoa, jos hän ei alistu Jumalan tahdon alle, jos hän ei halua palvella Jumalaa ja antautua sille lihan kuoleman tielle ja etsiä siinä Jumalan tahtoa, niin että Jumala saa muuttaa mun elämän, niin että mä etsin hänen tahtoansa, niin silloin me olemme kunnianpyytäjiä. Ja silloin, kun joku tällaista kunniaa pyytää, kun ihmiset etsii kunniaa, ne haluaa olla päällikkönä päällikön paikalla ja ne haluaa arvostusta seurakunnassakin sitten toinen toisiaan, niin se ärsyttää, tulee riitaa, tulee niin kuin kinaa ja sitten tulee kateutta. Ja minkä takia? Koska jos ei seurakunta ole antautunut totiseen pyhitykseen Jumalan edessä, niin se on lihallinen. Siellä erilaiset lihalliset asiat niin kuin vaikuttaa. Ja sitten tästä haluan lyhkäisesti sanoa, lopetetaan kohta. Toisiamme kadehdimme, niin kun Raamatussa Jumala on luvannut antaa armoituksia ja armolahjoja, jos on vaikka Jumalan sanan opetusta, niin se Jumalan sanan opetus on sua varten. Että ne ihmiset, jotka Jumala armoittaa, niin he opettaa, he tukee, auttaa Jumala sen kautta sua. Sitten jos jollakin on sairautta, niin Jumala on antanut seurakuntaan terveeksi tekemisen lahjat. Ja se on sua varten. Että silloin kun sä oot sairas, niin sun puolesta voidaan rukoilla. Ja tää on iso ongelma tänä päivänä, että tää terveeksi tekemisen lahja, niin se on hyvin vähän niin kuin käytössä ja toimii seurakunnassa. Minkä takia? Koska mä uskon, että sen kautta etsitään omaa kunniaa. Ja mä jotenkin koen sitä, että jos seurakunta pysyy sellaisessa asetelmassa, että jos ihmisiä parantuu, niin ne keskittyy sanomaan, että Jeesus paransi, eikä se, että kun mä olin siellä, kun mä rukoilin. Tulkaa nyt tänne näin, että mä rukoilen teidät terveeksi. Tämä ei ole niin kuin oikea asenne. Koska Jumala haluaa kaiken kunnian, kunnia kuuluu niin kuin Jumalalle. Mä jotenkin koen sitä, että tulee voimallinen aika vielä Jumalan seurakunnan keskuudessa. Mutta että se voi tulla, niin meistä tehdään hyvin pieniä, heikkoja, hänestä riippuvaisia niin, että hän saa kaiken kunnian. Ja sitten se alkaa tapahtua se, että Jumalan voimalliset teot alkaa niin kuin vaikuttaa. Mutta tämä lähti siitä kihlausteemasta ja tämmöisiä asioita tapahtuu sitten ihmisen elämässä, uskovaisen elämässä, jonka Jumala armostaa, pelastaa, kihlaa itselleen uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen, Herraan Jeesukseen. Niin tällaisia asioita, mitä ollaan käsitelty, hyviä asioita, ne alkaa vaikuttamaan sitä kautta, että Jumala vaikuttaa meissä sen tahtomisen ja tekemisen. Ja sitten haluan tähän ihan lopuksi sanoa sen, että tämä on semmoinen uskon kasvuprosessi, jossa luet Raamattua,
niin Paavali, Pietari, niin he neuvoo ja sanoo jopa, että te, joiden pitäisi olla jo opettajia, niin te olette maitoruvan tarpeessa. Tarkoittaa sitä, että välillä se uskon kasvu ja ymmärtäminen voi olla hidasta. Se voi olla välillä hidasta. Se ei aina mene niin kuin me ajatellaan. Meillä on erilaisia ongelmia, meillä on erilaisia niin kuin haavoja. Ja sitten tulee semmoinen aika, että Jumala saa niin kuin voimallisesti kohdata meitä. Ja sitten me havahdumme ja pääsemme niin kuin uskossa niin kuin eteenpäin. Ja tämä halusin kertoa sen takia, ettei kenelläkään tule semmoista väärää kuvaa, että uskonelämä on sitä, että me ollaan valtavia uskon sotureita, meillä on mitään ongelmia, me mennään koko ajan hallelujaa, taas 10 pelastu tuossa ja hallelujaa, tuossa parantui. Ja mä oon valtavan väkevä nyt ja meidän pitää olla tällaisia, niin tällaista Jumalaa niin kuin vaikuta. Tämä on kaikki väärää uskoa, epätervettä uskoa. Jumala tekee meidät heikoksi, pieneksi niin, että hän on heikossa väkevä. Ja niin kuin Johannes Kastaja sanoi, että minun tulee vähetää Jeesuksen kasvaa, niin se on tervettä uskoa. Ja silloin me ollaan hänestä jatkuvaisesti riippuvaisia. Silloin me ymmärretään myös tämä oma vajavaisuus. Ja sitten me aletaan ymmärtämään, että se ei ole meille tekosyy, että kun mä oon vajavainen, niin näin niin kuin toimi, vaan me aletaan niin kuin ymmärtää, että vajavaisuus on vajavaisuutta. Mutta Jumala armossaan kasvattaa ja opettaa meitä täyteen miehuuteen. Jokaisen hän kutsuu siihen. Ja se on sitten omanlaisessa prosessi jokaiselle. Mutta se koostuu samoista aineksista. Jumalan sanan totuus rakkaudessa, sitten Pyhän Hengen osallisuus. Ja Jumala vaikuttaa tahtomiseen ja tekemiseen. Olkaa kaikki siunattuja Herran Jeesuksen nimessä. Mä en enää tässä niin kuin puhu enempää. Lopetan tähän, mutta haluan sanoa semmoisen huomion. Kun täällä on pieniä lapsia, niin älkää hirveästi häiriintykö. Ja siitä ei saa tehdä sellaista ongelmaa. Mä jotenkin koen sitä, että tämä seurakunta kun alkaa menee, niin se menee sellaiseen niin kuin tietynlaiseen suuntaan, että lapsetkin saa olla siellä, ne kuuluu siihen, ne välillä voi vähän olla kova äänisiäkin, ja se kuuluu niin kuin elämään. Ja sitten me mennään niin kuin eteenpäin. Mutta ihmisten tekemässä seurakunnassa, niin laittakaa toi hiljaiseksi. Mä muistan, kun mä olin yhdessä Vapaan suunnan seurakunnassa, ja siellä sitten pikku vauva alkoi huutamaan. Ja ihmiset oli vähän kärsimättömiä, ja sitten se aviopari, kenen lapsen oli ihan paineessa, niin se saarnaaja sanoi, että ei mitään hätää, että antakaa sen vaan huutaa, että ei tässä mitään ole. Ja ihan oikealla tavalla se sitten niin kuin sanoi, miten pitää tehdä. Ja sitten kun se innostui, niin ei mitään, kun se huusi ja huusi, niin sitten oli kyllä iso ongelma. Uskovat oli ihan niin kuin ahdistunut, että mitä nytten tehdä. Ja me ollaan silloin aika kauas poikettu niin kuin pois, jos se normaali, mikä elämään kuuluu, lapsen kipu, ääni, kaikki, jos se ei saa kuulua tai jos me niitä suitsitaan, niin sitten me ollaan kyllä väärässä suunnassa. Ja se ei tee lapsille hyvää, jos me puhutaan rakastavasta Jumalasta, sitten me ollaan hyvin negatiivisia heitä kohtaan täällä, kun me puhutaan. Me ollaan ihan ristiriitaisia, eikö ollakin? Jumala rakastaa, sitten on hiljaa. Okei. Okay. Tämä oli tässä.